Ja terveiset täältä KK:n toimiston puolelta koko kiekkoilevalle Kouvolalle ja Kymenlaaksolle. Nyt meillä näin viikonloppuna perjantaina, kun tätä kuvataan, niin meillä on pojat ollut eilen raskaan reeniviikon jälkeen huilina ja sunnuntaina tulevat jäälle ja maanantainahan on taas kuullut, että hienosti kannustava, käyttäytyvä, oikein esimerkillinen faniryhmä. Kuudes kenttäpelaaja on taas lähdössä Mikkeliin. Kiitoksia ja tsemppiä sinne koko väelle. Ja sitten keskiviikkona omassa hallissa taas tapahtuu. Nyt meillä tulee uusi tiedotuskäytäntö tälle kovalle keväälle. Jokaisen kotiottelun edellä, oli se sitten runkosarjaa tai layoff-ottelu, niin meillä on lehdistötilaisuus ottelua edeltävänä päivänä kello 14 täällä K65 klubilla. Ja tämä käytäntö alkaa ensi tiistaina kello 14. Tämä koskee siis lehdistöä, mutta siitä varmasti hyötyy kaikki meidän kannattajat. Koko kevät etenee ja juna kulkee. Tule mukaan hallille ensi viikolla. Näkemisiin ja hyvää viikonloppua.